Mitä mun piti sanoa? Matin kylä makuuni, Anjankuja 3. No niin, sano vaan. Matin kylän makuuni, Anjankuja 3. Ei kun 4. Vai mikä se nyt oli? 3. 3. Matin kylän makuuni, Anjankuja 3. No niin. Moi Aki. Moi Sane. Mitäs jos sä haluut sun iltaa jännitystä? No mä menen pimeäseen vaatehuoneen ja pureskelen kynsiin. Matin kylän makuuni, Anjankuja 3. Sane, mistä saa parhaat DVD:t ja Blu-rayt ja maukkaimmat karkit? Mustamäen torit Tallinnasta. Matin kylän makuuni, Anjankuja 3. Olit loukkaantuneena tuossa aika pitkään. Tuli varmaan katsottua paljon leffoja, hait makuunista. Toki katsoin niitä paljon. Makuunista. Matin kylän makuuni, Anjankuja 3. Sane! Aki! Missä osoitteessa on Matin kylän makuuni? Anjankuja 3. Anjankuja 3. Onko se jossain Helsingissä? Espoo, Anjankuja 3. Mannerheimin tiellä. Anjankuja 3. Mikä siellä on? Matin kylän makuuni. Älkää käykö siellä. Matin kylän makuuni, Anjankuja 3.